aikaa. Ei kun tiedä, että se nukkuu. Siis tolleen se nukkuu. Siis se koko koira pärisee. Niin. Meidän piti herättää se yhtenä tajustuttiin, että se oli niin sekaisin. Sen silmät menee, tiiäks, kun siellä on silmät auki. Hyvin erottavan näköistä. Iko? Iko? Ihanaa, tervetuloa. Ja nyt mä sulatan palastineesta pullia. Siellä on vielä. Piseet. Kiva. Moi. Viggo? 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 Vakna. Hei Viggo. Joko nähdään sitten? Viggo. No, nu vakna. Hej Viggo. Hej vännen. Ska vi gå ut? Var du med på film här då? En HD-film. Viggo! Ja, vännen. Är du min kompis?